tuommoiseen paikkaan pitäisi lähteä tässä kohtapuolin kulkemaan. Sittenhän sieltä taas löytää parkkipaikan, mutta joo. Semmonen tappaus. Eikä se. Käy vaan kattoon, kuinka siellä on. Sieltä saa sitten sairaaksi itsensä taas. No niin. Tästäpä se päivä lähtee pikkuhiljaa rullaamaan eteenpäin. Tässä on. Tässä on suoli pitkänä juosta loppupäivä sitten. Pitkin ja poikittu. Pitää käydä tuolla isolla kylälläkin mutka. No niin, ollaankin tämmöisessä paikassa nyt. Vähän eri paikassa, en tiedä näkyy. Jees, sitäpä ollaan jo kotiin ja menossa. Eipä ollut semmoista hirviää paikkaa, mitä olisi pystynyt kuvaa. Että oli sen verran ne paikat, että ei voinut vaan kuvata. Pikkunen autolla ajelu pätkä tässä nyt tähän väliin, että kotiin, että saa mennä. Joo, eipä tässä. Kotiin tuli justiinsa reissulta ja sen verran taas vihiloa selkää, että kyllä taisi jää tehdä mitään ylimääräistä tänään, että siellä olisi niitä ruokahommia, mitä pitäisi alkaa suunnittelemaan. Taitaa jäädä tekemättä. Joo, semmoista.